iTunesista voi ladata YouTube. Tuossa kartta sulla. Käännäpä sitä näyttöä silleen, että se näkyy. Noin, pystysuunta. Joo, se menee aika hyvin ja sitten toiseen suuntaan taas takaisin. Oi. Pääseekö sitten scrollaamaan vasemmalle sitä näyttöä sitten? Tatsilla siitä. Pääsee. Joo, hyvin se tuntuu vastaavan tuohon. Mapsit. Joo, kartta esiin. Helsinki sinne vaan. Tässä täällä on edellinen paikka vielä, missä on käyty. Niin. No niin. Palm Beach, West Palm Beach. No niin, siellä on oltu lomailemassa. Klikkaappa tuolta Helsinki. Sieltä. Search. No niin. Okay. Kokeillaan tästä kuvaa ja scrollaa. Kyllä. Toimii. Toimii. Kyllä se toimii. Hyvä. Hienoa. Herää viettämään momentin.